Rikospaikan studiossa on huumepoliisin entinen päällikkö Jari Aarnio, jolta ilmestyy huomenna kirja Vankilapäiväkirja, eli vankilavuosien kokemuksia. Aikanaan sait tuomion 13 vuotta useista eri rikoksista ja tuon tuomion olet istunut. Niin miksi halusit tehdä tämän kirjan? Sitä pyydettiin todella paljon heti, kun vapauduin, niin lukuisat mediat ja ihmiset ylipäätään halusi tietää, että no, minkälaista siellä vankilassa oli. Ja sitten löytyi henkilöt, jotka halusivat siitä asiasta tehdä sen kirjan, niin mähän vaan sitten kerroin sitä mun päiväkirjan sisältöä siihen. Mutta se on mun mielestä ehkä vähän tämmöinen vanha fraasi, mutta voi olla yhteiskunnallisesti ihan merkittävää tietää ihmisten, että minkälaista siellä vankilassa vankien käsittely on. No me puhutaan tässä haastattelussa nimenomaan noista vankilakokemuksista. No millaista siellä oli ja mikä oli se kovin pahin paikka noiden vuosien aikana, jotka istut? No sanotaan näin, että mä istuin ensikertalaisena niin sanotusti kivitalossa, eli suljetussa vankilassa 6 vuotta 2 kuukautta. Ja tämähän ei tietysti, niin kuin, että jos vankeinhoito katsoo itseään peilistä, niin ei se kovin hyvin ole mennyt, että ensikertalainen, niin se istuu kivitalossa koko tuomionsa. Mutta kun kysyit sitä, että mikä oli kovin paikka, niin tietysti se koko 6 vuottahan on kova paikka, kun olet suljetussa laitoksessa ihmisvarastossa, etkä pääse opiskelemaan, etkä pääse tekemään töitä, etkä mitään. Mutta tietysti se alkuvaiheen 2 vuotta eristettynä kaikista, niin kyllä se on se kovin vaihe. Tiili puree. Joo, nythän sitä jälkikäteen sit arvioidaan, miten se on purru, että onko jätkä selvinnyt sieltä järjissään vai ei, mutta että katsotaan. No entisenä poliisina useita vuosia kivitalossa, niin kuin sanoit, ja se väkivallan uhka, se tulee tuossa kirjassakin esille, että sellaisia tilanteita oli. Ja 2014 heti niin sait potkun kylkiluihin, niin mikä tilanne se oli? No ennen kuin vastaan siihen, niin kuitenkin se, että olkoon poliisi tai mikä hyvänsä ihminen, kun vankilaan joutuu, niin se vangin turvallisuus on puhtaasti henkilökunnan käsissä. Et jos joku menee pieleen, niin siinä sitten tiedetään, mikä on osoite, mihin kuuluu katsoa. Mutta tässä tapahtui silloin 2014 niin, että siellä oli semmoinen mahdollisuus, muulla kun mulla oli niitä mahdollisuuksia tosi vähän, niin osallistua tämmöiseen jumppaan, jota tuli ulkopuolinen henkilö vetämään, ja minä siihen sitten osallistuin, ja tämmöisiin jumppahetkiin siellä ei hirveätä innokkuutta ollut, mutta sitten yksi toinen vanki oli siihen ilmoittautunut, ja siinä sitten tämän naisohjaajan kanssa jumpattiin, ja olin sitten siinä semmoisessa venytysasennossa, enkä yhtään nähnyt edes tätä toista vankia, yhtäkkiä se monotti tuohon kylkeen tosi kovan potkun, ja tietysti positiivista oli, että ei ollut kengät jalassa, niin sitten siitä ei mennyt kylkiluut poikki, mutta olimme muutaman päivän vähän semmoisessa vireessä, että oli vaikea hengittää. Vähän pahaa teki, mutta 2017 sitten Vantaan vankilassa osasto 3/1, siellä tapahtui, tai oli tapahtua vähän enemmänkin, ja se väkivallan uhka koit sen aika todellisena, niin kerro se tilanne, mitä siellä tapahtui? No se oli niin, että mä olin sitten jälleen kerran ilmoittautunut vankilaan, kun tuli se tuomio, ja siitä sitten olin jälleen siellä yksin eristysosastolla, ja sitten eräänä päivänä niin mulla ilmoitettiin, että mä voisin siirtyä osastolle 3/1. Ja mä tietysti olin vähän kiinnostunut, tai en vähän, vaan paljon kiinnostunut, että no ketä siellä sitten mahtaa olla vastaanottamassa, ja mutta henkilökunta ilmoitti, että kyllä sä sinne voit mennä, että kyllä sä siellä pärjäät ja näin poispäin. Ja mä lähdin sitten sinne vartijan saattamana, keräsin kaikki romuni semmoiseen työntökärryyn, ja sitten muistan ikuisesti sen hetken, se oli ihan kuin jostain amerikkalaisesta leffasta, että avattiin se osaston ovi, ja mä lähdin työntämään niitä peltisiä kärryjä siinä, niin molemmilla puolilla seisoo vankeja. On aivan hiljasta koko osastolla, toistakymmentä vankia, ja mä kuljen sitä vankien tekemää käytävää siinä. Ja jokainen olisi halunnut
näistä vangeista, jotka siinä oli läsnä, niin jokainen olisi halunnut tavalla tai toisella iskeä mua. Katsella tappaa. Joo, ja jos ei vartija olisi kulkenut siinä vieressä, niin siinä olisi alkanut mylly heti. Mm. Ja sittenhän se eteni se tilanne niin, että mulle osoitettiin mun selli ja sitten mä nostin romuni sinne ja tietysti havaitsin itse sen vihamielisen tilanteen heti ja lähdin siitä sitten hakemaan. Jokaisella osastollahan on tämmöinen niin sanottu putsari, niin putsarin kanssa näitä sänkyvaatteita ja peittoja. Niin siinä matkalla sitten huomasin, että Vilhunen on siellä osastolla ja Vilhusen sellin ovi oli auki. Ja sitten tietysti kun tunnetaan entuudestaan, niin kävin sitten morjastamassa, että täällä sitä nyt ollaan ja noin poispäin. Ja siinä oli sitten jotain muuta pientä liikehdintää vielä, mutta sitten lopputulemana oli tämä, että kun mä siinä Vilhusen sellissä olin, niin sitten tuli kaksi gangsteria siihen ovelle ja siinä oli niinku se meneillään, että nyt mut hakataan. Mutta sitä ei tietystikään voitu tehdä Vilhusen sellissä, koska silloin se on voinut näyttää siltä, että Vilhunen on käskenyt mut hakata. No painoit hälytysnappia siinä. No sitten kävi niin, että siinä ihan sattumalta, kun seison siinä, niin siellä ei ole varsinaisesti semmoinen hälytysnappi, vaan se on semmoinen keskusradio. Mm. Niin se sattuu olemaan just siinä käden ulottuvilla. Mä painoin sitä, enkä painanut sitä niin, että oletin, että joku siihen vastaisi, koska yleensä kun sitä painoi, niin kuuluu tunti tai seuraavana päivänä joku vastasi. Että se on harvinaista, että sieltä vastasi heti joku. Ja siellä oli sitten vartija ja mä kerroin, missä olen. Mä sanoin, että täällä alkaa tulee vähän ohjelmaa ja siitä kulukin sitten se 1,5 minuuttia tai jotain tällaista, kun sitten mulle jo tuolta Sörkän vankilasta aikaisemmilta ajoilta tuttu vartija oli sattumalta siellä radion päässä ja hän tuli sitten sinne ja näki heti sen tilanteen ja komensi kaikki vangit omiin selleihinsä. Ja sitten hän teki tämän kysymyksen mulle, että mitä sä täällä teet? Mm. Ja mä sanoin, että no tänne mut on nyt sijoitettu ja sitten se sanoi, että ei helvetti ja iski mut sinne mun selli ja sanoi, että hän on aamulla töissä ja tämä ovi ei aukea ennen kuin sitten, kun hän tulee aamulla töihin ja hän siirtää sut täältä pois. Eli sanotaan, että se oli siinä, että jos mä en olisi ollut siellä Vilhusen sellissä sillä hetkellä, kun tämä alkaa tapahtua, niin sitten nyt ehkä meikissä ei olisi saatu naamaa näin siloseksi kuin nyt. Kuinka vihamielinen se ympäristö siellä sinun kohtaan oli siellä vankilassa ja onko se jotenkin, tai muuttuiko se niiden vuosien aikana? No tämä vihamielisyyskin voidaan niin kuin vähän jakaa, että sitä vihamielisyyttä oli sekä henkilökunnan että vankien taholta. Että osa henkilökunnasta suhtautui muuhun myöskin hyvin vihamielisesti ja tietysti, että jos sä nyt oot entinen poliisi vankilassa, niin kyllä siellä kaikilla vangeilla on jotain hampaankolossa poliisia kohtaan, joskin mä en sellaisia vankeja juurikaan kohdannut siellä, että mä olisin heidän juttujaan tutkinut. Mutta mähän olin tietysti syyllinen kaikkien juttuihin. Kyllä. Että kyllä se vihamielisyys siellä kumpus kaikista tilanteissa, huutelua jatkuvasti ja uhkailua siis ja uhataan sitten läheisiä ja kaikenlaista tällaisia suusanallisesti, kun ei päästä siihen iholle. Mutta sitten siinä tapahtui semmoinen kummallinen käänne siellä tässä vankeuden loppuvaiheessa, eli siinä vaiheessa sitten, kun käräjäoikeus tuomitsi mut murhasta, jota tietystikään en ole tehnyt, niin, ja kaikki sen tietävät, niin eli nyt puhutaan Valkkanyn salin tästä käräjäoikeuslaitteen elinkautisen. Joo, kyllä, joo. Niin tämän jälkeen niin sekä henkilökunnalta että vangeilta alkoi tulee niin kuin mun suuntaan niin ihan toisenlaista niin kuin tekstiä ja ymmärtämystä jotenkin, että ei näin voi mennä ja sillä hetkellä tavallaan se muuttui sitten, että sitten ei ollut sitä vihamielistä huutelua enää eikä päinvastoin, että alkoi olemaan sellaista, että toiset vangit halusivat olla mun kanssa tekemisissä ja kysellä, mitä mulle kuuluu ja henkilökuntakin alkoi suhtautua näin niin kuin
mukavammin. Ja siinä oli sitten seurauksena, että sit tietysti kun aletaan suhtautua mukavammin, niin sitten oli mahdollisuus vähän päästä remonttihommiin ja jotain tällaista. Että. No näin remonttihommiin liittyen, sähän teit remonttia siis Vilja Eerikan murhanneen Touko Tarkin kanssa, jonka kanssa olit samalla osastolla. Samalla osastolla oli myös sarjakuristaja Mikael Penttilä, sitten oli Porvoossa 3-vuotiaan tyttärensä puukottanut mies. Niin mitä sä ajattelit, kun sä olit näiden murhamiesten kanssa siellä selillä vai oliko vaan tilanne, että ei siinä nyt sen kummemmin mitään ollut tehtävissä, että samalle osastolle joudut? Joo, siis lähtökohtaisesti mitään ei ollut tehtävissä, että sinne mut kipattiin ja sillä sipuli, mutta olihan se merkillinen aamu, kun mä silloin sitten sinne Sörkkään ilmoittauduin ja sitten mut illalla laitettiin sinne omaan selliin ja ovi kiinni, niin kukaan ei tietystikään kertonut mitään siitä, että ketä siellä nyt sitten on. Ja kyllä se oli vähän niin kuin joululahjoja avaisi, kun aamulla avattiin ovi ja sitten mä rupesin katsoa, että kun sellin oveja aukasti yksi, että ketä sieltä ilmestyy, niin kuin minkä näköistä mörköä siihen käytävälle. Ja sitten huomasin, että olen osastolla, jossa on lähes kaikki on saanut tuomion henkirikoksesta. No siihen Ynsaarin oikeudenkäyntiin liittyen, niin kirjasta tulee tämmöinen episodi, kun oli istunto päättynyt yksi päivä, niin sulle tuotiin luotiliivit, kun lähdettiin kuljettaa takaisin vankilaan, niin miksi? No sanon näin, että olen aika monta reisua heittänyt tuonne eri oikeusasteisiin ja yksi tämmöinen reisu poikkeaa sitten, että tämän Unsalin yhden oikeudenkäyntipäivän jälkeen, kun odotin kuljetusta takaisin vankilaan, niin yhtäkkiä aukeaa se putkan ovi ja vankilan esimiesvartija heittää mulle liivin syliin ja sanoi, että sähän osaat tämän pukea päälle, eikä mitään muuta. Ja puit päälle, mutta selitystä ei tullut, että miksi? Puin päälle ja sitten saman tien ovi kiinni. No sehän saa tietysti sen aikaiseksi, että jos mä oon niin kuin oikeustalossa ja mulle lyödään luotiliivi päälle, niin ensimmäinen, mikä tulee mieleen, on se, että onko mun läheisille tapahtunut jotain. Mutta kukaan ei sano mitään. Sitten hetken päästä lähdetään liikkeelle ja mun selliovi aukastaan, niin siellä seisoo vartijoita, kun pipoo luotiliivit päällä siinä käytävällä ja sitten lähdetään porukalla takaisin Sörkkään. Ja oliko se syy se, että siellä oli alamaailman miehiä iso nippu paikalla Unsaalla asiassa ja olisi voinut ehkä olettaa, että jonkinlainen vaara voisi olla ilmassa? No kyllä se vaara on täytynyt hyvin abstraktinen olla, mutta siis lopputulema mun kannalta on se, että näissä vankilaolosuhteissa aina kun sä kysyt vartijalta jotain, niin vastaus on kysy esimieheltä. Ja sitten tässäkin tapauksessa ja sanottiin, että kyllä esimies sitten kertoo ja sitten kun tapasin esimiehen siellä Sörkän vankilassa, niin hän sanoi, että asia ei kuulu minulle. Niin en sitten tiedä sitä syytä, niin. Mutta mä itse niin kuin ex-skoudena pystyn sen kyllä päättelemään, että, niin. Että siitä se johtui, ketä niin. Siellä oli katsomossa ja niin. Sitten ikään kuin he vois muka jotain yrittää tehdä tuolla kameroiden alla ja keskellä Helsinkiä, niin musta se oli ihan mielikuvituksellinen juttu. Tästä vankien turvallisuustilanteesta on paljon puhuttu itsekin. Tiedät tämä Vantaan sellimurhajutun ja sitten nämä sun kokemukset sieltä vankilasta, väkivallan uhka ja muuta. Niin mikä sun käsitys on siitä Vantaan sellimurhasta ja ylipäänsä meidän vankilaturvallisuudesta noin niin kuin yleisestikin? No tietysti mähän on niiden mediatietojen varassa, mitä olen lukenut, että ei mulla mitään siihen sellimurhaan ole mitään sen kummempaa tietoa, mutta se on lähtökohta, että yksikään vanki ei ole sattumalta missään osastossa siellä, että se on tarkkaan harkittu, kuka laitetaan minnekin osastolle. Ja sitten kun tietysti 6 vuoden aikana aika paljon jutellut siellä vankilassa henkilökunnan kanssa ja on vanhan liiton vartijoita ja tuoreempia ja niin edelleen, niin siellä on vähän semmoisia ikäviä niin kuin käytänteitä ollut, että jos on tausta esimerkiksi seksuaalirikollinen tai naisille tehnyt jotain, niin jotenkin tämmöisen vankien sijoittaminen siellä vankilassa, niin se osuu johonkin vähän hankalille osastoille, missä sitten voi tapahtua jotain, ja tässä on nyt tapahtunut näin, että se, minkä mä haluan vaan sanoa siinä, että yksikään vanki ei päätä sitä, missä osastolla hän siellä on, että jos joku menee pieleen, niin se on sitten puhtaasti tämän turvallisuuskoneiston niin kuin
virhearviointia tai näin, että ei siellä kuitenkaan niin paljon sitä jengiä, etteikö pysty osastoittaa. Eli että jokaisen pitäisi pystyä lusimaan rauhassa se kakku, minkä on saanut. Kyllä, siis tilanne on niin, että kun tuomion olet saanut, niin vankeuslaki kertoo tarkalleen sen, että miten se lusiminen menee. Ja tämä on musta tämän kirjan yksi tärkeimpiä asioita, että sitä vankeuslakia pitäisi varmaan uudelleen vähän viilata tai ainakin sitten perehdyttää henkilökunta siihen paremmin, koska ne tavoitteet ja asiat, mitä vankeuslaissa lukee, niin ne ei kyllä toteudu. Että on tosi paljon sitä niin sanottua tämmöistä laitosvaltaa, joka ei perustu tähän lakiin. Kirjoitatkin siellä tällaisen lauseen, että kenenkään etu ei ole se, että sieltä vankilasta ulos tulee nöyrytetty ja katkera ihminen. Se on juuri niin, että se ei ole mitenkään vankilan asia. Vaan se on tilanne niin, että koko ajan vankilan pitäisi palvella sitä, että yhteiskuntaan palautuu semmoisia ihmisiä, jotka ei ole katkeroituneita ja eikä alistettuja eikä nöyryytettyjä, vaan heitä on pyritty kohtelemaan siellä niin kuin tavallisia ihmisiä. Mutta kyllä mä sen pystyn sanoa, että Suomen pääkaupungin vankilassa ei näin tapahdu. No sanoppa nyt, parantaako se vankila? Paransiko se sinut? No sehän joutuu taas muut arvioimaan, että eihän sitä itse pysty sanoa, mutta tärkeintä on mun mielestä se, että siellä vankilassa kun olet ja sitten se rupeaa se vapaus häämöttää, niin sua tuetaan siinä, että sul on joku näkymä, että mitä siellä vapaudessa tapahtuu muuta kuin se vaan, että potkaistaan pihalle. Että jos nyt niin kuin ajatellaan, että olisi joku muu kysymyksessä kuin minä ja olisi ollut ensikertalaisena 6 vuotta, 2 kuukautta kivitalossa, niin kuin murhamiesten seassa, niin kyllä se aika merkilliset olisi tilanteet, kun olisi potkastu tuohon pihalle, jos ei ole mitään näitä sosiaalisia siteitä, niin kuin taas mulla on kunnossa, kun ei ole päihdeongelmaa ja on perheasiat kunnossa ja niin edelleen. Monilla on tämmöinen, tietysti kun vapautuu, niin päihdeongelma vaan niin siellä taustalla ja perheet on rikki ja ei ole rahaa, niin kyllä se huono yhtälö on sitten, että jos siellä vankilassa vielä koko aika ovat polvillaan ja ne yritetään. Ja sitten siellä on ihmeellistä vankilassa se, että jotenkin jotkut virkailijat kulkee se sun tuomio kädessä siellä ja sitten niinku siitä tekevät jotain johtopäätöksiä ja sehän on ihan keittiöpsykologia. Sä oot nyt eläkeläinen, ollut jo muutaman kuukauden tässä vapaalla, niin pelkäätkö liikkua tuolla ihmisten ilmoilla ja kuinka paljon joudut kattoon olkas yli ja taakse ja sivulla ja joka puolelle, että tuleeko joku, joka vielä niittaa? Joudun totta kai tsiikaamaan, mutta mä oon jotenkin tottunut siihen jo ammattini puolesta aikaisemmin, että enkä mä liiku missään silleen, että mä olisin mitenkään helppo saalis. Mutta tietysti, pelkäät sä turvallisuutesi puolesta? Kyllä sitä joutuu pelkään ja tietysti se aina heijastuu sitten läheisiin. Että se on sitten, jos mulle käy jotain, niin okei, mutta miten läheisten käy, niin se on niinku se, että kyllä mä tietysti, tai mun puolesta on oltu nyt yhteydessä, esimerkiksi mä menen huomenna kirjamessuille ja siellä sitten, jos joku haluaa ostaa kirjan, niin vedän nimikirjoituksia niihin, niin kyllä siellä tämä turvallisuuskoneisto on ollut yhteydessä näihin kirjantekijöihin ja että ilmeisesti heillä on joku ajatus siinä, että he järjestää sieltä jonkunlaista tämmöistä turvaa. No tässä haastattelussa ei ollut tarkoituskaan ruveta millään tavalla inttämään näistä rikoksista ja sun näkemyksistä. Sut silloin aikanaan tuomittiin ja se tuomio on nyt istuttu, mutta se juttu, mikä on vielä vireillä, on tämä Volkanönsälin murhajuttu. Eli käräjäoikeudessa sait sen elinkautisen, hovioikeus kumosi tuon tuomion ja sitten syyttäjät ovat hakeneet valituslupaa sitten korkeimmasta oikeudesta, eli haluaisivat, että menisit sinne korkeimman oikeuden tuomareiden eteen vielä selvittämään sitä, että kuinka yksityiskohtaisesti tiesit tästä Unsalin murha-hankkeesta, niin millä mielin sä odotat tätä korkeimman oikeuden ratkaisua, että vieläkö sekin käsittely tässä nyt sitten tulee kaiken päälle? Mulla on se hovioikeuden ratkaisu pöydällä kotona ja sitä mä aina silloin tällöin luen ja se on tosi hyvin kirjoitettu ja perusteltu ja siinä mielessä odotan ihan rauhallisin mielin.